Ainutlaatuisia aasialaisia makuja vietnamilaisesta QEM-ravintolasta Helsingin Kampissa. Mentiin käymään tässä ravintolassa sen avajaisviikolla ja näköjään taas uudemman kerran, koska tässä ravintolassa on tosi miellyttävä tunnelma, erilaisia loosseja ja mikä itselle on tärkeää, niin tunnelma ohjaava pehmeä valaistus. Muutenkin tykkään erilaisista puupinnoista ja tässä ravintolassa ollaan selkeästi mietitty sisustusta vähän enemmän. Tunnelman lisäksi paikalta saa hyvää ruokaa ja nyt meitä oli useampi, juhlittiin mummin 80-vuotiaita ja kun hän halusi jotain erilaista kuin meillä pohjoisessa, mistä siis itsekin on, niin tultiin tänne. Musta on muutenkin mukavaa, jos ollaan porukalla syömässä ja voi jakaa eri annoksia ja maistella paljon eri makuja illan aikana ja plussaa, jos saa vähän askarella itse samalla kuin koko ajan sitä omaa annosta. Nyt napattiin starttereiksi pehmeitä bausämpylöitä grillatulla porsaankyljellä ja kesärullia katkaravulla, missä on aivan syntisen hyvä toi paksuko maapähkinä hoisin kastike. Ne oli ihan törkeä hyviä, mutta tuossa baossa harmitti, että sitä lihaa oli poiketen ensimmäiseen kertaan huomattavasti vähemmän. Jaettavaksi meidän seuraajalle otettiin kaksi erilaista met-annosta, mitä näette kohta paremmin. Eli nämä annokset sisältää tällaista riisipaperia, mitä kastetaan vedessä. Täällä on kätevä tämä teline, missä se voi pyöritellä. Ja sitten kärjää täyttää omalla lautasella semmoiseksi, miksikä mieliikään. Helppo tehdä muuten kanssa kotona. Näissä annoksissa oli molemmissa vermiselliä, salaattia, siivutettuja kurkkuja, porkkanaa ja vegejä ananaksesta yrtteihin asti. Protskuinaa, possun kylkeä, joka oli tosi rapeeta, kanakatkarapumakkaraa ja doisunran makkaraa, mikä muistuttaa vähän semmoista itämaisempaa ryynimakkaraa. Toisessa setissä oli sitten kanavartaita, vähän erilaista sitruunaruohossa grillattua makkaraa ja kevätkääryleitä. Parhaita näistä ehdottomasti oli semisieniset kevätkääryleet, noin kanavartaat ja toinen punaisempi makkara ja rapepossu. Suosittelen varaa pöydän, jos oot menossa, ja tähän paikka sopii isommallekin porukalle kerralla. Käyhän nautiskelemassa. Ja tiedätkö muuten, mitä paikan nimi kertoo suomeksi?